Okei, eli homma toimii. Lämmittelykierros tuonne pääsuoralle. Tiimani radan oikealle puolelle, Jussi vasen, Myllis oikee, F00K vasen. Sitten Justan oikee ja Albert vasen. Siitä ottaa lipulta lähtö. Ja tämmönen sääntö on, että lähdöstä niin tuolla takasuoran päässä, kun on se jyrkkä oikea mutka. Vasta sen mutkan jälkeen saa ohittaa. Mutkien mahdollisia vainueroja, koska autot lähtee finaalisen kierrosulta, niin kevyempi pääsee heittämällä siinä ohitte. Ja sitten se on äärettömän suuri turvallisuusriski, jos ekana mutkassa ei ohittaa varmasti joku. Ja kun lähdetään tapahtuu, niin se otettiin sitten käyttöön, että ei. Tervetuloa mukaan seuraamaan suoraa lähetystä Formula 1 maailmanmestaruusosakilpailu kaukaa toiselta puolelta maapalloa. Schumacher, Coulthard, Häkkinen, Irvine, Villeneuve. Starttivalot vaihtuvat. Nyt kaikki irti. Mika Häkkinen. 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 Villeneuve. Schumacher, Frenze. Häkkinen. Mika Häkkinen taistelee maailmanmestaruudesta. Ja sitten mennään. Mika saa loistavan lähdön. Hyvä Mika! Huippujännittävä tilanne. Mika saa loistavan lähdön. Mika saa loistavan lähdön. David Coulthard johtaa, mutta Mika Häkkinen tulee kovana takaa. Mika tavoittaa koko ajan. Hyvä Suomi! Hyvä Mika! Sieltä toisten takaa Salo tulee, näyttää, tulee ja ohittaa. Hyvä Salo! Häkkinen tulee varikolle. Nyt tarkkana. Onnistuuko Villeneuve ohittamaan Häkkisen varikolla? Kaikki menee nappiin. Villeneuve jää! Eddie Irvine. Häkkinen nousee. Eddie Irvine jää. Mutta mitä tekee Scotti? Mitä tekee Scotti David Coulthard? Huippujännittävä tilanne. Häkkinen. Scotti jää. Häkkinen. Mika Häkkinen taistelee maailmanmestaruudesta. Ja sitten mennään. Huippujännittävä tilanne. Jarrupalat hehkuvat kuin joulupukin poskipäät. Jarrutus on tiukka, mutta Mika tietää mitä hän tekee. Hyvä Mika, sieltä hän nousee. Häkkinen nousee ja menee kärkeen. Häkkinen nousee. Hyvä Suomi, hyvä Mika. Huippujännittävä tilanne. Häkkinen tulee ja ohittaa Schumacherin. Hyvä Suomi, hyvä Mika. Sinne jää Villeneuve, sinne jää Schumacher. Mika tulee ja nousee ykköseksi. Häkkinen voittaa. Mika Häkkinen. Tätä ei meiltä kukaan ota koskaan pois. Loistava voitto. Mika taistelee maailmanmestaruudesta. Mutta missä on JJ? Mikä numero meni vai? Sitten tuli mutka. On ero. Kyllä musta meni Vaihtoja ja Jussi ja toi on. Joo, toi. Vähän liukkaasti oikea käänteet mutkista mitä vittu.
Kyllä pieni ero. Joo. Tähän kohtaan kun me lähdetään. Muuta onneksi pieni. Kohta se nähdään. Ihana mies kuitti. Joo. Siellä alussa joo. Loppuun henkaan ihan tuolta 50 kertaa loppuun. Ai jaa. Mä näin, että sä rupeat käsiä heiluttamaan. Nyt on iskupaikka. Ei kun mä ohitemassa. Ihan varmasti tuolla. Sä viitoit mulle jotain, tossa mulla ei ole. Se oli tossa kohtaa, tossa varikon luolla. Sä näytit mulle kädellä näin, että ota toi linja. Mä menin sit vasemmalta ohi. Mä luulen, että sä olet kierroksella ohi. Ja kyllä se oli minä. Mä ajattelin, että sulla on ongelma, sen takia sä viitot. Ei kun se tuli Jussi ja toi. Mä en ollut sen samassa. Ne ei paljon mun takana siinä vaiheessa vielä. Jaa. Mä katsoin taakse, että se on Jussi, joka tulee mustassa kypärässä ohi. Joo, no se voi olla. 10-15 metriä eroa. Champagnea ei se mieluusti alle, tai ainakin toisen. Alas on puhutus. Onneksi tuolla. Voistomisesta on ihan tuosta rutiinia, koska ei yhtään jaksa iloittaa. Semmoinen loikka jos siihen. Komo hyppiä kehillä. Joko on lehdistötilaisuus. Lehdistötilaisuus. Starting with you. Tunnelmat. Turbo was broken, so I couldn't run away. Thank you. Jussi. Car was bad, but the driver was good. Thank you. Minnes. Very tough race. My tires were all bad.